Tää tässä on Realme GT8 Pro ja tää on Realmen paras puhelin tällä hetkellä. Kyseessä on noin 1000 euron puhelin, jonka kohokohdat on 200 megapikselin telekamera, 7000 mAh akku sekä huipputehokas Snapdragon 8 eli Teken 5 järjestelmäpiiri. Jos on aikaisemmin käyttänyt OnePlusen puhelimia, niin tää kokemus on pitkälti samanlainen. Ohjelmisto on lähes sama, mutta eri nimellä. Kokemus hyvin pitkälti samanlainen ja tässä on samat vahvuudet kuin OnePlusen puhelimissa. Tän erikoisuus on tää kamera-alue, koska tän ilmettä voi vähän muuttaa. Tän puhelimen mukana tulee suojakuori, mutta täällä on myös ruuvimeisseli, jolla me saadaan toi kamera-alue pois. Tässä on 2 ruuvia, jotka täytyy vaan pyörittää pois. Ja nyt kun nämä ruuvit on otettu pois, niin me saadaan tää kamera-alue pois myös ja tää muuttuu heti erilaiseksi. Tätä voi käyttää ilman tätä, mutta tähän on saatavilla myös erilaisia kamera-alueita, jos niitä haluaa. Ja mullahan täällä tietysti on. Oottakaps hetki, kun minä löydän sen. Tattadaa! Löytyy tämmönen setti, jossa meille on vielä tämmöinen uudenlainen neliömäinen kamera-alue. Jos me halutaan olla vähän tämmöisiä geneerisiä, niin me voidaan laittaa tämä tähän ruuveilla. Tai sitten me voidaan käyttää tätä pyöreätä tai käyttää ilman. Hauska juttu, mutta en tiedä kuinka tärkeä. Ehkä joku tykkää, ehkä joku ei. Koitappa nyt, ei oo hauskaa tämmönen. Jos teitä kiinnostaa tää Realme GT8 Pro, niin laittakaa kommenttia, niin katsotaan, jos mä teen vielä jotain sisältöä tästä.